Miskas Iikonen, 3 pistettä lähteen Toulusta pelikanssin matkaa. Miten summaisit peli? No joo, alus oltiin vähän ei ihan lähtenyt moottori niin hyvin käyntiin alus lähtien, mutta saatiin kyllä sit kumminkin tehty ne voittavat jutut, mitä tarvittiin tänään voittoa. Et ei sillä oikeastaan väliä kummiskaan ole, kun nyt on just se aika, kun pitää kerää näitä pointseja vaan mahdollisimman paljon. Niin eipä sillä muuten niinku mitään merkitystä. Teillä muuttui pelilimä aika täysin tuohon toiseen erään. Mitä kopissa painetta tietoa? No eipä siinä mitään. Laitettiin vaan sitten oikeastaan alkoi pikkuhiljaa käynnistyä niin sanotusti ne moottorit. Siinä kesti tänään vähän aikaa, mutta onneksi Jaska otti maaliskoppeja ekas edes sillä lailla hyvin, että pysyi 1-0 vaan. Että sitten päästiin takaa tulee ja ohi, mutta seuraava peli pitää olla heti alussa lähteä valmiin. Onko meillä tärkeä vieras voittaa kuitenkin 8 hetkeä lasaretissa tällä hetkellä ja mieltiksestä oli, kun jätki odottu? Joo, oli helvetin tärkeä voitto kyllä, että pitkä matka eilen tultiin tänne ja isot 3 pistettä, että ei tää aina kummiskaan, ei ole mikään helppo paikka pelaa vierasjoukkueelle. Hyvin saatiin raavittua tänäänkin. Ei silloin väliä tällä hetkellä nähtäisi, että ketä pelaa, että kaikki vaan antaa kaikkensa, niin se riittää sitten. Jatkat taas loistavia esityksiä tänään 2 syöttöpistettä. Sulla on mennyt aika nappiin. Joo, ei ollut ehkä tänään ihan parasta peliä, mutta saatiin hyvin onneksi 2 maalia siihen tehtyä, että tärkeät maalit. Hannes ja Manelius teki siihen, mutta on ihan hyvin lähtenyt kausi käyntiin, että täytyy vaan jatkaa siitä. Mites nyt terveenä saa pelaa ja luottoa tulee coachia, että taitaa olla aika unelma-aikaa nyt jääkiekkoilijana? No totta kai, että mikäs siinä kun peli kulkee ja saa vastuuta ja saa reenaa hyvin ja mikäs ei tällä hetkellä ole mitään moittimista tällä hetkellä elämässä, että kaikki menee ihan kivasti tällä hetkellä. Loppuun vielä Justin Hodgman tuli nyt takaisin Lahteen pelikanssi painit on aika innossa ja liikaa saa paljon puhunut, niin miltä tuntuu tommonen huippujätkä tulee nyt takaisin Lahteen? No, tämä pelaa just teidän jengissä. No totta kai upea juttu, että on just meidän jengissä, että hieno seuraa siitä kans sivusta vähän kokeneemmat kaverille, että mitä hyökkäystaito repertuaariin siinä löytyy, aika kovaa osaamista. Varmasti tulee tässä kauden aika olemaan tosi tärkeä pelaaja varsinkin keväällä, että ihan loistava juttu, että Hotsi on nyt tää. Nyt on kuuluisa marraskuu, täällä ei päälle puhua, että on pimeitä ja on ne hankalat pelit, se on tuossa aiemmin, että pitää just napsia pisteet, niin kuinka tärkeet starttitaan teidän tähän viikkoon, että lisäätte raavittua 3 pistettä? No totta kai oli hyvä startti, että nyt saatiin 2. voitto putkeen, että ei, no vaikka vähän peli taas ailahteli sillä tavalla, mutta saatiin voittoputkeen, se on tärkeä. Nyt on hyvä kyllä perjantaina lähteä sitten täydellä höyryllä kotimatsiin. 6 pistettä olisi taas viikonloppuun jaos, että koetaan napsia mahdollisimman paljon. Et tosiaan on tärkeitä aikoja nyt marraskuussa kyllä. Miten tulee tuplaveja vastaan, niin onko se nyt teemana ehkä vähän lepoa ennen tuplaviikonloppua? No, enti varmaan levätä ja reenataan hyvin ja nyt on tietysti pitkä kotimatka tässä edessä. Et huomenna varmaan joutuu aika paljon just sama taas normirytmi kiinni ja levättyy ja vähän huollettuu ja syötyy hyvin ja tankattuu. Niin tässä on tärkeä kumminkin nukkuu hyvin ja tankaa hyvin, kun on kovat viikot tässä ja sillain, niin ne urheilijajutut pitää vaan nyt olla tip-top hommia. Onnittelut, hei voitossa, yes, että se tähän loppuvuodelle 2016. No niin, kiitos.